Ihan tajuttoman mukavaa päivää vaan sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa mukaan biologian viitoskurssille seuraamaan luentoa, joka käsittelee geenien sekvensointia Sanger-menetelmällä. Ajatellaanpa pientä ipanaa, joka rakentelee Lego-palikoista tornia. Lego-palikoiden yläpinnalla on noita nystermiä ja tuossa nyt vaikka tuommoinen leikisti Lego. Tällaisen palikan päälle, missä on noin nystermät, niin hienosti pystyy pistämään uuden Lego-palikan. Mä leikin nyt vaikka, että tuohon laitetaan upeasti seuraava kerros Legoa. Ja siellä on sitten taas noin Legon nystermät tuolla ylhäällä. Ja näin Lego-palikoista alkaa muodostua tämmönen korkea torni. Ja taas tuonkin palikan päälle sopii seuraava palikka, koska täällä nämä nystermät on. Nyt meillä on jo 3 kerrosta palikoita. Mutta nyt tästä päällimmäisestä palikasta tämä yläpinta onkin vaikka viilalla hiottu ihan tasaiseksi. Tuohon päälle voi tietysti yrittää pistää Lego-palikan, mutta ei se siihen millään konstilla tartu. Leikitäänpä, että meillä on tässä yksi DNA-nukleotidi. Siinä on emäs, sokeri ja fosfaatti. Tuohan on 5 pilkkupää, tämä on 3 pilkkupää. Ja tuon kyseisen nukleotidin perään voidaan upeasti liittää toinen nukleotidi. Mä pääsen tähän nyt sinisellä, vähän niin kuin tuossa meidän Lego-esimerkissämme. Ja tuonkin perään on mahdollista pistää vielä yksi nukleotidi. Otetaan siihen vaikka oranssi väri. Ja nyt vähän samaan tyyliin kuin äsken tuossa Lego-esimerkissä, että joku jäynäilijä voi hioa Lego-palikasta nystyrät pois, niin samalla tavalla tällaisen nukleotidin sokeriosasta voidaan tehdä sellainen, että se ei enää sovikaan uusiin nukleotideihin. Tällaiset nukleotidit, joiden sokerimolekyyli on ikään kuin tuolla tavalla pilattu, kutsutaan dideoksynukleotideiksi ja se on tapana merkitä 2D:llä dideoksynukleotidi. Mä panin tohon nyt tollasen tapin ikään kuin sojottamaan, että tohon ei nyt enää mahdu seuraavan nukleotidin fosfaatti, vaan tää estää uusia nukleotideja kiinnittymästä tämän ketjun jatkoksi. Nämä dideoksynukleotidit ovat erinomainen keksintö DNA:n emäsjärjestyksen lukemista ajatellen. Voidaan nimittäin tehdä niin, että kun meillä on jokin sopiva DNA-näyte, niin monistetaan sitä DNA:ta koeputkessa. Ja silloinhan sinne täytyy sinne koeputkeen tietenkin saada se mallina oleva DNA-emäsjärjestys. Pannaan tähän nyt taas joku tämmöinen hilseestä tempaistu, vaikka tuommoinen emäsjärjestys. Se on nyt siinä yksöisjuosteena, niin mä saan tämän nopeammin tässä tehtyä. Sitten sinne pistetään tavanomaisia nukleotideja. Tuossa voisi olla nyt joku tuollainen tavanomainen nukleotidi. Tässä olisi tavanomainen nukleotidi. Tietenkin sinne täytyy laittaa primereita. Leikitään, että tuo on tuossa nyt joku primeri. Ja tuossa olisi yksi primeri, eli niitä hienoja vauhtiratoja. Ja sittenhän siellä täytyy olla DNA-polymeraaseja, niitä proteiineja, jotka pystyvät lukemaan mallijuostetta ja rakentamaan sen perusteella sitten uuden kopion. Ja näähän on nyt ihan tavallisen PCR:n tarvitsemat ainekset, mitkä tässä nyt on. Nukleotidit, primerit, DNA-polymeraasia ja malli DNAta. Mutta tähän voidaan myöskin laittaa sitten vaikkapa sellaisia dideoksynukleotideja, joita tänne pystytään kyllä laittamaan edellisten emästen jatkoksi, mutta joiden perään ei enää voi uusia nukleotideja kiinnittää. Leikitään nyt, että tuossa vaikka olisi yksi tommonen dideoksynukleotidi ja pannaan nyt vaikka tohon vielä yksi tommonen, joka voisi olla kanssa sellainen dideoksynukleotidi. Siinäkin on nyt ikään kuin tuonne purukumista tehty tulppa tuolla päässä. Jospa olemme vaikkapa epäsymmetrisen PCR:n tuloksena luoneet tämmöisen mallijuosteen, jonka 3 pilkkupäässä on emäsjärjestys A, T, G, A, G, A, T, A ja niin edelleen. Mä en saa sitä tähän nyt kokonaan kuva-alaan mahtumaan, mutta tämmöinen joku kiva kuvitteellinen emäsjärjestys voisi olla.
Ja me laitamme sinne sitten liuokseen primereita ja sitä nyt jäädytetään 45 asteeseen, jolloin primerit napsahtaa sinne paikalleen ja sitten lämmitetään 75 asteeseen, jolloin DNA-polymeraasi alkaa tehdä tuota työtään. Ja kun DNA-polymeraasi huomaa vastakkaisessa juosteessa guaniniemäksen, niin se panee sille vastapariksi nukleotidin, jossa on sytosiiniemäs. Mä tuohon nyt kirjoitan C tällä oranssilla. Ja kun se löytää tuolta A-emäksen, niin sille se panee vastapariksi nukleotidin, jossa on T-emäs. Ja kun se huomaa, että siellä on toisessa juosteessa T-emästymiini, niin sille se panee vastapariksi adeniiniemäksen. Nyt voi olla, että tässä koeputkessa on tällaisten tavallisten adeniiniemästen ohella ja myöskin sitten jonkin verran tuommoisia dideoksyadeniininukleotideja. Ja saattaa olla, että tämän seuraavan tymiiniemäksen kohdalle toi, pistääkin toi DNA-polymeraasi sellaisen nukleotidin, jossa nyt sitten sattuu olemaan tämä tämmöinen dideoksynukleotidi. Mä ympäröin vaikkapa tuon dideoksyn tuossa nyt sinisellä. No, kun se pisti sinne nyt tuon dideoksyaan, niin tämän kyseisen juosteen kopiointi päättyy tähän. Tuon perään ei voida uusia emäksiä laittaa. Sinne jää tuonne yksijuosteinen pätkä tuonne latvaan, AGGT. Siihen saakka tämä onnistui ihan hyvin. Ja täällä oli jo aikaisemmin kuitenkin yhden kerran tällainen paikka, johon pantiin A-emäs, mutta tämä oli ihan terve, normaali adeniini emäksen sisältävä nukleotidi. Ja sen jälkeen tietenkin homma jatkuu, mutta nyt kun se pisti tämmöisen dideoksynukleotidin, niin tähän tämä kopioiminen pysähtyy. No, kun se on kerran tuollainen epäsymmetrisen PCR:n tuottama koeputki, niin siellä on tätä samaa emäsjärjestystä nyt ihan määrättömiin. Voidaan ajatella, että erästä toista samaista emäsjärjestystä siellä lähdetään myöskin kopioimaan. Ja nyt tämän kyseisen emäsjärjestyksen kimppuun sitten käy kanssa joku DNA-polymeraasi poloinen. Ja taas se pistää guaniiniemäksen perään sytosiinin. Ja sitten kun tulee adeniiniemäs, niin siihen pannaan tymiiniä. Ja nyt sieltä tulee vastaan tymiini, jonka vastapariksi se panee adeniiniemäksen. Mutta nyt sillä käykin jo heti tässä alussa niin, että jahaa, sieltä tulikin heti ekana adeniini emäksen sisältävänä nukleotidina tällainen dideoksynukleotidi vastaan. Eli tämä kopioiminen pysähtyy jo tuohon. Tämä on siis vielä vähän lyhyempi ja näin ollen myöskin kevyempi molekyyli kuin mitä toi ihan ensimmäinen. Täällä on vielä näitä ihan määrättömiä tietenkin täällä koeputkessa näitä yksijuosteisia DNA-näytteitä ja tässä on nyt sitten taas yksi. Ja tännekin primeri napsahtaa hienosti paikalleen silloin, kun tämä jäädytetään 45 asteeseen. Ja sitten kun kuumennetaan 75, niin siellä rupeaa taas DNA-polymeraasi raksuttaa ja guaniinin vastapariksi se pistää sytosiinin ja adeniinin vastapariksi se pistää tymiinin ja tolle tymiinille vastapariksi tulee adeniini. Se oli nyt ihan tuonne normaali adeniini, mikä sinne napsahti. Seuraavan adeniinin vastapariksi tulee tymiini ja tuon seuraavan vastapariksi adeniini ja taas sillä kävi niin hyvä tuuri, että se otti ihan normaalin adeniini nukleotidin, jossa on adeniini emäs ja se kipittää ja vispaa tätä juostetta eteenpäin. Siellä on adeniinia, guaniinia, ihan normaalisti menee ja se pääsee tuonne loppuun asti. Eli nyt tuli tämmöinen vähän tuli ihan täyspitkä kopio tästä seuraavasta. Sen se pääsi kopioimaan alusta loppuun saakka ihan kokonaan ja ehjänä. Sillä vaan kävi niin hyvä tuuri, että ei osunut tielle nyt tuommoista dideoksynukleotidia. Tässä kyseisessä johdannossa, jonka mä tässä nyt pidin, näkyy sellainen asia, että tällaisten dideoksynukleotidien kanssa pelattaessa tänne koeputkeen syntyy tosiaankin tällainen eri kokoisten DNA-kopioiden salaatti. Siellä on vähän isompia molekyylejä, sitten on tämmöisiä keskipitkiä molekyylejä ja jotkut molekyylit on sitten hyvin lyhyitä. No, jos halutaan, niin nämä kyseiset
kopiot voidaan laittaa elektroforeesiläskille. Otetaan elektroforeesiläski, kytketään sinne sähkövirta plusnapa toiseen päähän, miinusnapa toiseen päähän, tehdään elektroforeesiin tällainen pieni viilto, johon laitetaan tätä meidän hienosti tuottamaamme DNA-molekyylisalaattia. Ja nyt kun annetaan tämän kyseisen salaatin täällä sitten sähkövirrassa muhia, niin mitä pitemmälle tuo kopiointi tuolla oli päässyt, niin sitä raskaampia molekyylejä on syntynyt. Eli oikein täydelliset kopiot DNAsta ei liiku täällä kovinkaan pitkälle. Mutta mitä aikaisemmassa vaiheessa toi DNA-polymeraasi on ottanut sen semmoisen dideoksinukleotidin, pilatun nukleotidin, niin sitä lyhyemmäksihän se on jäänyt se kopiointiyritys, ja sitä pienempi ja kevyempi molekyyli se on, ja sitä pitemmälle se täällä nyt sitten täällä elektroforeesiläskissä siirtyy. Tämä on tämmöinen pieni johdanto nyt siihen, millä tavalla luetaan DNAssa olevaa emästekstiä. Voimme tehdä niin, että PCR:ssä epäsymmetrisesti monistamaamme DNAta pannaan 4 eri koeputkeen. Nämä koeputket voisivat olla nimeltään DDA-putki, DDT-putki, DDC-putki ja DDG-putki. Ja olen näihin putkiin pistänyt nyt näkyviin tällaisena pieninä mustina viivoina siellä olevat epäsymmetrisen PCR:n tuottamat yksijuosteiset DNA-molekyylit. Tässä putkessa, jonka nimi on DDA-putki, on kaikki normaalit PCR:n raaka-aineet, mutta siellä on pilattuja dideoksyadeniininukleotideja. Tässä seuraavassa putkessa on kanssa kaikki normaalit PCR:n ainekset, mutta siellä on joukossa pilattuja dideoksytymiininukleotideja. Kolmannessa putkessa on samaten ihan normaalit ainekset, mutta siellä on pilattuja dideoksysytosiininukleotideja niiden tavallisten nukleotidien joukossa. Ja täällä on sitten noita tavallisia nukleotideja, mutta jonkun verran sitten myös näitä pilattuja dideoksyguaniininukleotideja. Kun tätä PCR pyöritetään tämän jälkeen, vaikkapa täällä dideoksy-A-putkessa, niin täällä nämä kopiointiyritykset tapahtuvat. Ja mä paan tähän oranssilla nyt ikään kuin näkyviin, että jaha, täällä tämä kopiointi jatkuu johonkin pisteeseen saakka, mutta se jää aina silloin kesken, kun tuo polymeraasi sattuu ottamaan tuollaisen dideoksyadeniinilla varustetun nukleotidin. Ja näin tänne muodostuu tällaisten eri pituisten kopiointiyritelmien joukkoja. Jotkut näistä kopiointiyritelmistä pysähtyy tuohon kohtalaisen varhaiseen vaiheeseen, mutta täältä löytyy sitten aika monta tällaista, jossa on päästy melkein loppuun saakka, ja sitten on tämmöisiä, jossa on päästy keskipitkälle, ja sitten tuollaisia, jossa on päästy pikkasen puolivälin ylitse. Olennaista jokaisessa tällaisessa kopiossa on, että tuo viimeinen nukleotidi täällä on aina adeniini nukleotidi. Eli tuolla on aina A tämän oranssin viivan päässä. Aina se kopiointi on pysähtynyt dideoksy-A:han. No, täällä seuraavassa putkessa samalla tavalla on sitten DNA-polymeraasit yrittäneet rakentaa kaksijuosteisia kopioita noista alkuperäisistä. Ja aina se jää kesken sitten, kun se sattumoisin ottaa tuollaisen dideoksyteen, mutta tässä on joissakin tapauksissa päästy ihan loppuun saakka, joka kertoo siitä, että siellä on ilmeisesti niin noita tuolla aivan latvapäässä ehkä ei ole tymiiniemäksille paikkojakaan, mutta osa näistä kopiointiyrityksistä on sitten päässyt vähän pitemmälle, osa vähän loppunut jo ihan alta aika yksikön. Ja nyt jokaisessa tällaisessa putkessa täällä sitten tosiaan syntyy tämmöiset enemmän tai vähemmän pitkien kaksijuosteisten jaksojen populaatiot. Näitä voisi nyt kutsua vaikka molekyylipopulaatioiksi. Ja olennaista on se, että jokainen näistä
yhdessä putkessa olevista kopioista päättyy aina siihen emäkseen, joka täällä edustaa näitä dideoksyjä. Eli tässä aina viimeisenä on dideoksysytosiiniemäkset, tuolla on aina viimeisenä dideoksytymiiniemäkset. Ja tuossa viimeisessä koeputkessa puolestaan olisi sitten niin aina viho viimeisenä, olipa tämä syntynyt kopio vähän lyhyempi tai pitempi, niin aina se viimeinen emäs siellä on dideoksyguaniiniemäs. Mä pantoin nyt vaan noin noita G-emäksiä näkyviin. Täällä se siis oli aina A. No meillä on nyt 4 koeputkellista eri kokoisten molekyylien sillisalaatteja. Nyt jokainen tällainen koeputki seuraavaksi laitetaan elektroforeesiin. Elektroforeesiläskille. Ja tuossahan meillä jo oli yksi tällainen. Voimme ajatella, että yhdestä tämmöisestä läskistä tulee vaikka tuon näköinen viivakuvio. Yhden koeputken molekyylit jakautuvat siis näihin kokoluokkiin. Otetaan sen jälkeen toinen läski ja pannaan siihen toisesta koeputkesta samalla tavalla sitten tuo tuommoinen näyte. Mä laitan sen nyt vaikka tonne, että se on tätä tämmöinen vihreä pieni lätäkkö, josta sitten lähtee eri kokoluokkien molekyylit virtaamaan tuolla elektroforeesissa paikasta toiseen, ja mitä pienemmistä kopioista on kysymys, sitä lähemmäs tuota plusnapaa ne kulkeutuvat. Ja nyt jos me panemme 4 tällaista elektroforeesiputkea 4 eri levylle, niin seuraavaksi kun asetellaan kaikki ne 4 levyä tuohon sitten vieretyksin, me voimme yksinkertaisesti vaikka sitten tällaisen paperin avulla lukea sitten niistä läskeistä, että minkä läskin raita tulee ensimmäisenä vastaan. Että jos tässä nyt olisi vaikka tässä alemmassa olisi tymiini, T-hän päättyviä molekyylejä, niin jaha, täältä tuli ekana T, jaha, toi olisi vaikka A-emäkseen päättyviä molekyylejä tuolla, niin nyt siihen tuli seuraavana A, ja seuraava raita edustaa jälleen T-emästä, ja sitten tulee toi keltainen raita, se on näköjään A-emäs. Tässä nyt sattuu olemaan joka toinen T, joka toinen A, mutta jos tässä on 4 näistä 4 eri koeputkesta otetut näytteet rinnakkain, niin siinähän tulee sitten kaikki geenissä olevat emäkset edustetuiksi. Tämä dideoksynukleotidimenetelmä on toiselta nimeltään Sanger-menetelmä. Toivottavasti tästä esityksestä nyt ymmärsit, mistä siinä on oikein kysymys.